Mä oon aina halunnut vaikuttaa tasa-arvoisten mahdollisuuksien, lasten ja nuorten sukupolvien kestävän talouden ja turvallisuuden puolesta. Mä asun saaristossa ja halusin pelastaa saaristomeren. Ja sit mä ymmärsin myös sen, että ilman tervettä taloutta se ei ole mahdollista. Ja nyt näin vuoden kokemuksen perusteella, kun mä jätin mun kaikki mun vanhat työt, niin se oli oikea valinta. Me haluamme valaa uskoa vapaaseen kapitalistiseen talousjärjestelmään. Ja yksilön vastuuseen. Uskon vahvasti mahdollisuuksien tasa-arvoon ja siihen, että jokaisella on mahdollisuus ja oikeus tavoitella niitä omia unelmiaan siitä omasta taustasta riippumatta. Mä haluankin poliitikkona olla tekemässä töitä sen eteen, että meillä on niin ekologisesti, taloudellisesti kuin sitten sosiaalisestikin kestävä tulevaisuus. Mä haluaisin nähdä, että Suomessa tehdään politiikkaa, joka perustuu tutkittuun tietoon ja ottaa huomioon myös talouden realiteetit. Mä haluan tehdä järkevämpää maailmaa, missä tietyllä tavalla se, että itse tekee jotain ja sillä, että maksetaan yhteisiä hommia, niin mä haluan, että siinä on niin semmoista vastuuta ja järkeä mukana. Sitä kun on nauttinut erilaisia yhteiskunnan palveluja, kuten terveydenhuoltoa, koulutusta ja muuta vastaavaa, niin silloin on tullut aina se mieleen, että jotain tälle pitää myös antaa. Ja joskus aina on hyvä miettiä, että kun on kertynyt vähän kokemusta ja näkemystä, niin on kiva käyttää sitä hyväksi yhteiskunnallisten asioiden hoitamiseen. Haluan, että päätöksenteko on oikeudenmukaista ja kestävää. Mun mielestä tärkeää on se, että ei vaan passiivisesti valita sitä, että mitä voitaisiin tehdä, vaan on itse aktiivisesti tekemässä hyvää muiden eteen ja on mukana. Mä haluan, että Suomi on sellainen paikka, missä arvostetaan sivistystä ja osaamista, uskotaan ihmisiin ja kannetaan vastuuta itsestä, toisista ja yhteisistä elinympäristöstä.